Tervehdys, rakkaat katsojat. Jos ette nähnyt eilistä videota, niin käykää katsomassa. Siinä testailtiin Firea tuonne Meisterin moottoriin. Ja se meni nyt vähän niin kuin meni. Ja nyt joudutaan pikkuisen puhdistamaan tuota konetta, niin otetaan ja katsotaan miltä se tällä hetkellä näyttää ja mä nostan sen tuonne pannuhuoneeseen. No niin, siinä meillä komistus köllöttelöä. Katsotaan, se on jään huulussa. Siellä on bensiiniä tankissa vielä. Niin pitää. Eli eilisen jäljiltä sitä ei ole nyt kokeiltu ollenkaan. Nyt tehdään semmoinen homma, että aukaa sen täältä tämän toisen ainoastaan ja nypätähän tuo tulppa. Tulppa on erittäin kostean näköinen eli eilisen testin jäljiltä. Nyt näkyy tuonne sylinteriin. Ja nyt me tehdään semmonen homma, että mä lasken tuon sylinterin ala-asentoon. No joo, mä käytän tämmöstä ruukkaria apuna tässä, että näkyy, että se on varmasti riittävän syvällä, eli melkein pohjassa. Se on nyt ala-asennossa. Se on siellä näin syvällä. Nyt tehdään semmonen homma, että nyt mennään sisälle ja keitetään vettä. No niin, tässä on varmasti enemmän kuin tarpeeksi. Se laitetaan siihen kiehumaan. Ja sillä aikaa kun te seuraatte sen kiehumista, niin minä menen vessaan. Loistavaa. Nyt vesi kiehuu. Nyt mennään hommiin. No niin, mä laitoin letkun tuonne moottoriin ja nyt kaadan tänne männän päälle ensiksi kuumaa vettä. Toivottavasti en kaada nakeelleni. Ainakin se johonkin tuntuu menevän. Nyt se vähän toppas tuo meneminen. Niin mä irrotan tämän. Ja käännetään tämä näin päin. Ja laitetaan tänne. Sama homma. Mutta melkein kallistan tätä moottoria vähän näin, että me saadaan menemään kunnolla tavaraa.
No niin, sieltä vähäsen tuli vaahtoa. Sinne meni koko kipollinen. Nyt laitetaan tämä kiinni ja pikkuisen huljutellaan tuota. Otetaan ja... Voisin vähän pyöräytellä tätä kanssa. Oho! No joo, eiköhän me oteta auki tuo ja tyhjennetään tavarat pihalle. Nyt jos olisi oikein fiksu, niin kannattaisi päästää vielä paineilmaa tuonne ennen kuin sinne laittaa öljyä ja tietysti antaa kuivua kunnolla. Mutta kun minä olen minä, niin minä teen vähän niin kuin oman pään mukaan, niin mä teen nyt niin, että mä huitaisin sinne öljyä koneeseen ja mä huitaisin sinne hydrauliikkaöljyä. Eli mä laitan nyt tuonne koneeseen hydrauliikkaöljyä ja ainut mihinkä mä painan paineilmaa on tuonne männän päälle sitten pikkuisen, että jos sitä saataisiin vähän kuivemmaksi. Joo, nyt siellä on hydrauliikkaöljy koneessa. Nyt mä vähän revin sitä, että se vähän vielä notkistuu ja tuo männän päälle tuosta tavaraa. Aina vaan se notkistuu. Se on kuulkaa totuuden hetki nyt. Nyt huitais tuohon ryyppy päälle. Hana on auki. Virta päällä. Kokeillaan mäisteriä käyntiin. Huomenna harrastuksia. Pysykää kanavalla. 6 ja 8 välillä uutta videota.